Mä ajattelin tehdä nytten KK:lla vähän erilaista videota ja esitellä mun meikkejä. Tässä on oikeastaan kaikki meikit, mitä mä omistan ja käytän joka arkipäivä. Tätä on toivottu ihan sikana, joten tässä sitä tulee. Nämä mustat akryyliset meikkibokset mä oon ostanut tuolta Nellykovin sivuilta. Ja näitä on myös siellä saatavilla semmosina läpinäkyvinä eri mallisina. Mut mä halusin nyt hankkia vaihteeksään mustat. Ihan senkin takia, koska mulla on ollut parit semmoset vaaleet ja ne on mennyt tosi helposti likasen näköisiksi. Mä en sano niitä puhtaiksa. Mä oon pysynyt hyvin kuosissa. Täällä on myös sisällä tämmöset kankaan palat aina, niin meikitkin pysyy paikoillaan. Tässä isommassa laatikossa on kaikki mun pohjatuotteet, sileytimet, meikkivoiteet, aurinkopuuterit ja muut luomiverät on sellaiset. Ja pienemmässä löytyy oikeastaan pelkästään noita huulituotteita. Mä voisin vaikka näyttää vähän järjestyksessä, missä mä teen meikkejä, niin samalla noita tuotteita. Joten mä aloitan aina tästä edestä. Aamuisin mä aina pesen naaman, laitan siihen tietyt tuotteet, rasvaan sen ja sen jälkeen istun meikkipöydän ääreen. Ja sitten ensimmäisenä mä laitan huulirasvaa. Mulla on tästä kahteetin huulirasvaa, mä käytän Blistexin tämmöstä ihan klassista hoitavaa perushuulirasvaa. Ja sitten mä myös Lancomen tämmönen niin kuin hoito enemmänkin. Sen jälkeen alkaa pohjan pohjustus, mikä alkaa aina Make Up For Everin näillä niin kuin pohjatuotteilla. Tätä mä laitan kaikkiin kuiviin kohtiin, enimmäkseen nenän alueelle. Tää kosteuttaa ja sitten tää vihreä vie punaista pois, mitä mä levitän sitten myös vähän nenän alle ja poskipäihin, missä mulla on semmoista pientä punaisuutta. Niiden takana näkyy noita mun siveltimiä. Ja tässä sivulla nämä kiiltävät on Real Techniquesin näitä Bold Metal-sarjaa, mitä mä käytän enimmäkseen. Meikkivoiteen levityksessä mä oon tykännyt käyttää tota Make Up For Everin tämmöstä kananmuhan muotoista sivellintä. Ja sivulla näkyy makiasin muutamat pikkuset noi siveltimet. Sitten seuraavana noiden pohjatuotteiden jälkeen tulee täällä olevat noin kaikki peiteaineet. Eli Nixin tämmönen vaaleanpunainen peiteaine, mitä mä laitan silmeen alle. Ja toi Joe Blaskon keltainen, millä mä peitän punaiset näpyt ja kohdat. Takat löytyy tämmönen makiashin vedenkestävä peiteaineet. Sen jälkeen alkaa meikkivoiteen levitys. Mulla on käytössä kaksi meikkivoidetta, nyt mä oon käyttänyt pelkästään tätä Exuvian sen Cover Blendia. Tää on tosi hyvä, kun tää just tuki ihohuokosiin ja on tosi kevyt. Ja sitä ennen mä oon käyttänyt tätä Make Up For Everin Ultra HD:tä, joka on nyt aika loppu. Meikkivoiteen kiinnitän Joe Blaskon irtopuuterilla, joka on mun ihan ehdotonta suosikkia. Tää on myös se väritön, eli menee mulle ympäri vuoden. Mulla on myös makiasin irtopuuteria, mitä mä käytän enimmäkseen sitten, jos mä veikkaan. Seuraavaksi tulee sitä aina korostus ja varjostus, mihin mä käytän. Mun luottotuotetta eli on ostaa sieltä tätä Contour Kitti. Tää on mun lemppari jo yli vuoden ollut, tätä en vaihtaisi mihinkään. Mä tykkään tosta keskellä olevasta tosi kylmästä ruskeasta väristä. Sitten jos mä oon vähän ruskettuneempi tai on itse ruskettavaa, mä laitan tätä vähän sekaan, että tulee semmonen vähän lämpimämpi sävy. Ja tää on sit semmonen kylmä tumma, mitä voi käyttää vaikka vähän iltameikkiin enemmänkin. Ylhäältä sit löytyy nää tämmönen vähän keltainen ja punertava vaalee, millä mä korjailen vaikka jos näitä menee yli. Tai tasotan jotain silmän ympäryksiä ja sitten tämmönen pieni pohde, millä mä teen joskus korostusta poskipäihin. Keskeltä löytyy sitten mäkin korostuspuuteri, jonka mä oon nyt ehtinyt vähän rikkomaan. Mun pitää toi korjata joku päivä, mutta se yhä toimii, kun mä en kannasta mukana, niin ei tarvitse pelkää, että se levii ikään. Täällä on sitten muutama tämmönen korostusstikki, millä mä yleensä korostan kulmaluita, kun mä laitan noin kulmakarvatteen, niin sieltä alta korostan vähän. Ja sitten silmämekin pohjustusvoidetta ja muuta semmoista. Pömppää. Alhaalla on sitten luomivärejä. Tää Naked Basic on ollut yksi mun lempparista, kuten näkyykin. Mä käytän tätä päivittäin. Tässä on niin tämmösiä kylmiä ja mattaisia sävyjä. Make Up For Everin mä oon parannut itse tänne värejä. Mulla on tämmösiä vähän roosan sävyisiä vaaleita. Sitten tommonen kunnon hiilen värinen harmaa. Sitten on makiashien pari tämmöistä pientä palettia, missä on myös aika luonnonläheisiä sävyjä. Mä käytän vaan tämmösiä ihan sika paljon, niin siksi mulla on näitä melkoisen paljon. Ja se Palmin Uudetudes on vähän enemmän värejä kuin yleensä käytän, ja sitten tommosia paljon hohtavimpia sävyjä. Tätä mä käytän enemmänkin sitten, jos haluan laittaa vähän erilaista silmämeikkiä. Noin. Ja lopuksi vielä jää tässä olevat ripsareita ja kajaaleja. Sekä Anastasian Deep Brown, millä mä aina noi kulmani aina teen. Mun luottoripsari on tällä hetkellä Bare Mineralsin tämmönen vedenkestävä ripsari. Sitten löytyy myös Anastasian Blonde, eli vaalean kulmakynä. Millä mä välin korjailen sitten jotain kohtia kulmista. Sitten on makiashin ihan vedenkestävää kajaalia ja saman brändin myös tussi eyelineria. Luminen kulmapahalla sitten
noi kulmat aina harjaan ja sitten nekin saa vähän väriä, kun mulla on ihan halkut kulmakarvat. Sitten on Nixin pari tuotetta. Toinen on eyeliner, mikä tekee vähän paksumpaa ja tummempaa viivaa kuin toi. On toinen eyeliner sekä tämmönen ihovärinen kynä, tämmönen aika pehmeä kynä, millä mä korjailen sitten huutarajaskyniä tai sitten vaikka kulmia, jotka on mennyt liian pitkälle. Sillä aina saa hyvin korjattua. Eli siinä oli toi pakki, joten mennäänpäs tähän pieneen, missä on enimmäkseen kaikki huulituotteita. Ainoat, mitkä ei ole huulituotteet, löytyy tästä edestä. Eli mäkin tämmönen mineraalivesi, mitä suikutan kasvoille, tää on kosteuttava. Ja tätä voisi käyttää niin kuin meikin alle meikin päälle. Mä yleensä kannan tätä lentokoneessa mukana. Tällä saa helposti hyvän kosteutuksen iholle helposti. Nixin luomiväripaletti, mikä on tässä esillä ihan sen takia, koska mä tykkään käyttää tämän peiliä. Eli tässä on iso hyvä peili, ja tässä on tämmösiä tosi kivoja sävyjä. Tätä vaaleet mä oon käyttänyt tässä ihan sikana niin kuin korostukseen. Tuo on tosi kiiltävä ja sopii poskipäille kivasti. Ja tästä tommosesta tiilenvärisestä ruskeasta on tullut myös mun suosikki. Tää on ollut niin kuin melkein päivittäin mun luomilla. Tässä on siis kaikki mun huulipunat ja muutamat huulikiellot. Tämä Makiashin Plum on yksi mun suosikeista, jota mä käytän hyvin paljon. Löytyy myös Nixin tosi punaista tämmöistä huulikiltoa, mitä mä en ole vielä ehtinyt kokeilemaan. Tässä on pari myös Nixin ihan mahtavaa tommoista mattahuulikiltoa, ja tätä mä oon kokeillut ihan sika monesti, ja löytyy mun Instagraminkin monessa uusimmassa kuvassa päältä. Tääkin on tosi kiva, vaikka mä vihaan pinkkiä yleensä huulilla, mutta tää on vähän tommonen kuin vaaleen liila. Noista tulee tosi kivat mattaset lopputulokset. Niiden takaa löytyy tämmönen Kixin oma mattainen huulikilto, joka on tämmönen ihan verenpunainen. Tätä tässä on enemmänkin tommonen aika tumma huuli, sillä näyttää tässä itseasiassa paljon vaaleammalta kuin se on. Yksi punainen tylsä huulipuna, ihan kiva, mutta vähän semmonen ei hirveen pigmenttinen sävy, niin sitä mä en hirveästi käytä. Kaksi uusin tulokasta on nämä Urban Design Gwen Stefanin suunnittelemat huulituotteet, joihin mulle löytyy myös sitten samoin semmoiset huultarajauskynät. Ja tässä näkyykin nämä sävyt tosi hyvin. Tämä toinen on tämmöinen aika liila, ei ehkä nyt näin liila, voi näyttää ihan just. Ja sitten tämmöinen kunnon verenpunainen, joka on myös tosi nätti huulilla. Eli tätä mulla itse asiassa olikin ystävänpäivänä ihan huulilla. Ja sitten tää on tämmöinen niin kuin liilahtava fuksia. Tää on myös ihan supermakea kokeilla. Joku päivä totakin. Kolme mäkin huulipunaa. Löytyy tommonen aika vaalea nude. Sitten vähän tommonen tummempi rude punaisella sävyllä. Ja sitten vähän marjapuron värinen. Tää on toi Fox, mitä mä oon käyttänyt tosi paljon. Sitten löytyy Spirit. Tää on niinku tämmönen tumma nude, joka menee ihan vähän semmoseen punertavaan sävyyn. Tää on ollut ihan lemppari, totakin mä oon käyttänyt ihan hirveästi joulukuusta lähtien. Ja sitten tää vaalean on Blanketsi. Ja ensimmäisestä vetolaatikossa löytyy kaikki huutarajauskynät, mitä nyt on muutama. Oikeastaan kaikkia sävyjä käytän tosi paljon. Nämä mä oon esitellytkin suurimmat osat siinä mun videossa, missä mä näytän mun suosittu huulimeikit, eli sieltä löytyy noita aika hyvin. Ja sitten alha on vähän tämmösiä, mitä mä en hirveästi käytä vielä ainakaan. Huulikiltoa, ihan pari sävyä ja sitten pari huulipunaa, jotka on vielä ihan uusia. Ja sitten totta kai terotin noille huultarajauskynille. Eli sellaista siis. Siinä ne on, ja järjestyksessä on oikeastaan aina tälleen jollain ikkunalaudalla valolta kyllä piilossa. Jos jotain kiinnosti nämä akrylliset boksit, niin kannattaa mennä Nellyyn sivuille ja katsoa sieltä meikki-osiosta. Musta on siellä niin kuin meikkipussien sun muiden seassa, niin ihan varmasti löytyy. On ollut noihin tosi tyytyväinen, ja mä just halusin nämä kaksi eri kokoa, niin pysyy meikit kunnolla järjestyksessä, eikä ole sitten myöskään liian täynnä. Oot sellaista tänään. Kiitos kun katsoitte. Moi moi! Moi moi!